Hei! Tervetuloa tänne Sosiaali- ja terveysvirastoon Helsinkiin miettimään, miten palveluja kehitetään yhdessä asiakkaiden kanssa. Meillä on tällainen asiakasosallisuuden jalkauttamiskampanja ja me ollaan kehitetty tällainen osallisuuspeli. Tämä on tarkoitettu johtajien ja esimiesten käyttöön. Ja nyt mä ihan lyhyesti käyn tämän pelinkulun läpi, millä tavalla tätä voisi viedä läpi. Eli tässä pelaajia voi olla 5-8, se on hyvä ryhmä. Ja he on tutustuneet tähän taustamateriaaliin, joka kertoo siitä teoriasta, miksi asiakasosallisuutta jaotellaan tällaiseen 5 luokkaan. Tänne on merkitty tämmöinen nuoli, eli päätösosallisuus on tietysti vaativampaa kuin tämmöinen tavallisessa palvelussa käyttäjänä oleminen. Ensin vähän virittäydytään tunnelmaan ja tässä käytetään ihan post-it-lappuja, niin kuin monessa pelillisessä kehittämisessä tai palvelumuotoilutyöpajassa nykyään. Sen jälkeen, kun ollaan virittäydytty tunnelmaan, lähdetään käymään läpi tällaisia keinokortteja. Nämä on poimittu meiltä täältä Sosiaali- ja terveysvirastosta. Meillä on tällaisia osallisuutta edistäviä keinoja kuin neuvonta, tiedottaminen, tuolla on asiakasraatia ja yhteiskehittämistä. Sitten on tieto-osallisuudessa. Annan nämä kaikki kortit tähän pöydälle. Sen jälkeen näistä poimitaan sellaisia asioita, jotka menee vahvasti. Eli käydään ihan yhdessä keskustelua. Tämän pelin yksi idea on nimenomaan keskustella tästä asiasta. Ja sitten nämä johtoryhmä tunnistaa täältä sellaisia asioita, jotka heille menee hyvin. Noin vaikka nämä. Ja sen jälkeen ollaan tyytyväisiä siihen, että asiakkaiden osallisuutta edistetään jokaisella tasolla, ainakin jollakin menetelmällä. Nämä loput kortit jää odottamaan tänne sitten jatkoa. Sen jälkeen pelaajille jaetaan kortit, aivan kuin pelikortit. Tässä on nyt kysymyksessä meidän Sosiaali- ja terveysviraston strategia. Ja meidän strategiassa on tällaisia asioita, kun jokaisella on vastuu toiminnan jatkuvasta parantamisesta, tai että asiakasosallisuus edistää terveyttä ja hyvinvointia. Sen jälkeen johtoryhmä käy näistä keskustelua. Ja heidän pitäisi päästä konsensukseen, että 6 asiaa vaatii kehittämistä. Ja ne priorisoidaan sitten tänne. Eli ensin tunnistettiin vahvuuksia ja sitten tunnistetaan, mitä pitää kehittää. Ja sen jälkeen kysymys kuuluu, päästäänkö näillä keinoilla näihin tavoitteisiin. Sen jälkeen käydään keskustelua siitä, että mitä pitäisi nostaa tänne lisättäviin asioihin, jotta päästään näihin tavoitteisiin. Täällä on aika paljon keinoja ja tässä tapahtuu sellaista oppimista ja keskustelua näistä keinoista. Valitaan tuo. Ja sitten voidaan todeta, että vaikka me oltiin sitä mieltä, että meillä tämä asiakkaiden osallisuus omassa palvelu- tai hoitosuunnitelmassa on tosi vahva, mutta kyllä me nyt tässä tunnistetaan, että sitä tarvitsee kehittää edelleen. Ja tämän jälkeen käydään lyhyt keskustelu, miten asioita viedään eteenpäin. Eli kuka tekee, milloin tekee, miten raportoidaan, miten katsotaan, että nämä asiat etenee. Tästä on hyvä ottaa vaikka valokuva dokumentiksi, minkä voi jakaa sitten työryhmälle tai printtaa kahvihuoneen seinälle. Tämmöinen oli osallisuuspeli. Mun nimi on Pirkko Excel, mä oon erityissuunnittelija täällä Helsingin Sosiaali- ja terveysvirastossa. Tätä videota kuvaa Vesa Puukka meidän viestinnästä ja me ollaan täällä Kallion virastotalon 11 kerroksessa. Kiitos!